Abi, tässä mä se kun asatsipukut, mä nä pingajuat asatsipak partiilu aamet utokatsopunga, uen nikofesut aamet taasakaltutik. Uen isi yllommi, teskin yllom apikusiin kakpok, tikin rengit tootok, melkanu tungasak, saasa vakput. Melkat aam uen kinnakusatsinommi, ikkatsinginnetsikin. Melkan tungat sillugu, kano idion jakpisi, etugessaritsit, et kumuunimi, pitsengorsan jalli. Simon Simonsin. Ja kojana, apikitsikattu muuta. Se on nämi, siumun pingaatsittukuru, apmeeratet aam, etsikis sarissaatit maan iso kaffitsin kumuunitsin nilu. Nuna kaffin nilu tämänni, pitsäisim etsikessakallit inereatsannissaat. Tässä pingaatukuru se on nämi, pekkinnatsim, se missä sakat sinne kannissaat, aam kudekkiaan kannissaat. Tässä pingaat aam inuttut, isimäkinnin suhtin ja nekässäpä pitsäisimik, etsikessakallit tässä aam surisun tämänni, pitsäisuut sinne kannissaat. Tässä engisissäkin tämä, pingaatliviin nakkissaat aam, engeekkäät, Usuinan aam etsikäis pitsäisuut sinne kannissaat. Tämä on kudekkiaan nekässäpät, pingit tuonne kassinnaan, aam inuustissa asian nikkut, Periaatteessakin saatu annissa kommunit sinne. Tämä on nereutikin kaaruhanga määnäkin. Suli ja ingertlesit. Meillä on, että sikarisään pitää ngorsaitaan niissä akkutaisissa. Tässä on suli fissnutaat, innostissa sarnik, periaatteessa nutaat. Aan pitää sinne karimaisessa piffisemi uuden ehkärsimi. Tämä on sitä, meillä on tätä, meidän kommunit sinne. Pitää sinun, että sikässä kasvat. Tämä on kommunit. Periaatteessakin saattu, niin ennenkäiset sivu pitsää nousun ennissimen ammikut. Meidän ne kerrotisissa, niin pitsääsin tämä määrissä, niin aamme. Ennenkäiset suin niissä minuut periaatteessa kadannissa soonan projekkeerisin näkätsi äätä. Ne ja Lund. Ja, Lund. Huokaa minua takaisin ennenkään, että pingaatset tohoissu apput. Melkät, että äätimme ollut, kun moni minkään niitä politiikkaraffiin kannissa. Melkät tässä siunissa apput. Kun moni semmisessä katsin kannereet, paakutarin kannereet, melkeet, ennen uissaan semmisä ja kappapun. Äp idumaapok inuistissa asiannikut, äm pidässä asiannikut, inuistissa asiannikut, sinik pidässä jottonikut, melkeet, äm tessen kesluan katsissa ämätä pitää sitten äänyt. Kisien uä, mikä etsi juoput, ukiin kodin pidässä asiin sakkimiisin ammi, melkeet, ennen uusumekkaina renginnerä. Tän, kun moni isärittää, Siuttunga otteru, ui merkat kitsitsilligaama innuttetut esletut neligarigit periaatteessaan sultisikassu. Kim isikiesin edes etessummingaan ja kanoisumakuttis. No kuina. Kumun kuin jätlam kasseetsikäru ima irin jaksimäsynik perosseisin mäkarivin emigaatsikäru. Tää kuru mässäkkit kanona ennen kaikkea tungaatiu eikä sasia tungaatiu aikuisena kannaa tän iduapkisien niin kumoni tut etsofin sitessä kun piki nausukutsi ama etsi kesäkin sitä su jakua pitsengässä ja fikis aja kappu merkät siunissa kasia tsikisikitsi saatu ne on terim kasia tsikinatluguruni Mä kävä kappumaslin okummi ekkijäisu. Tää varu kluppe kappo metsäkkäsä. Tän kun minä pystyn olisimi kakiranna kanniku uokkisiä ääpäikissä, mut ennen kuin sen missä suutsin minen kun kakanniku. Tän utakkingi kädu vastu iriutsi etlet etsäksinne saa ja kappa. Tässä on edesimäiset situut. Nuna kaffin, etu affiit, idäi, ikadikaasu, ikkassaat siihen, niin myök etu atsin rattaput illuin nammi. Kain edellisi ediskumuna ja pystyolisim isärissi. Nuna kaffin, etu kessarit sitä sun myökänut pitsen osessa visio. Ne jäljun. Ja koina. Tässä kumun tämä kiisim isiäru etu affi kannerit. Myökällu, nuna kaffin emassessa, että me kassaat siihen, Tuo afrikannik aikisuusinista en pisaa jakattoruissuun. Tuo afiit engin nous kasseet sieli sosiaalirojikivaa kannissa, että en pisaa jakattoruissuun. Idin jaksitisut ullutin perassaisut suli sieli idin jaksitisanne, että kinnikäyfin munkissa kattaa ja kappo. Tässä ämmään idin jaksitisukuja täällä. Kaasaraatoruissuun sakkut idin jaksitisut. Idin jaksitisut määnkuja täällä. Sivisun erosumik suliinakkosluit kan idiolsin näyvisi. Simon Simonsin. Ja te suunnamme.
allaqaamam musiilersorpaamaanakki taamaalilluni iniwit sulifimminni tunniisimanerullut ikkaiminnerullut aama periarfissaqarsinnaap taamaalillut uu tamakkua taama suliniitiqarnaan tapersersorusuqaagut aama qanim suliqatiineqarnaat ingertseqqinnissaaqqulakkiarusuqaar aap nailun ya piginnan pigereerparput allan utaqqiinarneq nakkaakiartuinnarniisissaaf taamaan piginnan pigeriqap aterluarlu siwariartornisam aterniartigi am inustissarsiitinnu taan pilersitsiortorniarta taan aqqutissaawo iniu katagaanarli ingerlarsuinnarsinnaangilagut sulifeqarfin pilersitsiortorn eqqarsaatigalu kuannersuit eqqasiitigi kuannersuarn aatsitassarsian inu ataqatigi siuttuutillu qaquulun piviusungornaviangila taan eqqaamaneqartaayaqarp taavami Tässä oqarputit inuustissarsiutit allat pilersineqartasuu inuustissarsiut pivik immin pilersorne ukerparuissuu eqqartorneqarnikuuvoq angineqarnikuungilaq immaarsiuttut akangammin suleqatigisinnaanginne aam aporfiillin ilaatug oqallisiineqartuarput piviusungertinneqanngillat pilersaaritin takisassaqanngilu annerusunik taakup aqqutis suorl ullum stiina eqqaariga puulukiiteqarneq aam naatitaateq naatitsineq kumun kuyallermingaani kalaallinaatinneran tunisatism Pidä suisuus. Tänä inerjattopokmanekin. Sannisausut ällät, kukkukuutikausutut, kumuunimingäniit, periaafisillut, tapertannikuuagut, mennidertitseruusutut, tapertannikuuagut, kisien piimessisä kappessaa tarsimangis immaa ajaruotsimin. Periaafisen nytään ujattuinak, mänekki, äämsudekatäfikisavapput, ISG, inuustisasjannam inerisävimmin. Pidersitsini kuvuut maanek suurissuattu kuruumik. Aamadu nedidersuakkissaatunil pidersaarisiakkissaatumik. Inuustissasit suut. Aamadu nunakavissit, neigessit, savaatsitsit, nunakafimmi esleslu. Piffimminni ineritikkusutaa suunnes, misissokkissaariaslikit. Suriemin pidersaarisiohtut ingerslettisit. Tää kuotas akkutsigadigit isimaapunga inuustissasjarnik asojarnissa pittekuruumik ingerslakkissinnaas. Kisien aama. Nähdäti ukaatia osuppara. Ässä käsuni keditsi susset, inuusti sasjarnam ennätsiin pidersitsivi susset, kisävät erangoet älte sasjar fiine kannissa, etäveru kakottum suriusin mittafiqadan nissä, pimoogut siivislu maanakit, äsatsinne kannissa, äsakkunne kassinnaangit, utakkiketakaagut, äsatsippa tätäku, ua kurarengi lapsi umumi. Tää inuusti sasit, nutapauissuit, periaafissinne kattissa äsäppu. Tämä messekut epäkummut esimerkiksi tästä tiginikuvara. Adolfine Paulsen nasemersok epäkut rattuvok tämän fiilisin ukiorappok. Epäkutat ajuna. Kiep siunissa mi utokkaa pitsään rusumik. Sullin rannissaat sydistiga rusuppaa. Essa suutiga dugu utokkaat namminnak. Neuva kattut ukiumi akkusangi nivänne kanna ajokput. Kumuunip illuutai. Utoqqarnik neuarineqartut peqqinnangitsutut iluars peqqinnangitsut iluarsarneqarneq ayorput yemeyel pari sapaatip akunneranut intiimi naamangilaq Adolfine Paulsennip apeqqutaa kiap kim isikiassin takanna naquna Adolfine peqqiteqaatinni tassa wa tasummingaani kinaqqusaqatsinni ilaaq kumunku yallarmi illoqarfin tamani utoqqarnik siunnersortiqalernissaq massakki qaqortumi ataasiinarmi peqarpaq illoqarfin marlinnilu aningaasiliifigneqaraaqaluarput kisia allatut isikkilarluu asarfinitsitsinis inissinneqarnikuus orniginartinnginnatsig allaffissornikku utoqqarnsiunnersortiqaraane qannimussulaqatigisinnaan ingerlalluarneqarsinnaama taamaatimi Tuffi, tämä kuva on pilassinna kannissa engin jappa. Neilun. Ja, koina.
Adolfin Paulsen a pris une couronne au soir. Des scènes de cousins ont monté autour de lui qui s'est tourné vers Putin dans le timing. Pissit a guéri un accident et
Nælun ildes tokkan imma akisinna suukki. And Knudsen abaqumruanaq rimanskatim taset inuataqatigit imma ibbatuuraarsima bat progressiv beskatning im dana dana qartartir rimanskatingilaq imaangilaq iniu akissa nalin qana batuunaqarsima peqatissaqanginna ta taam qim imaat anginiarnera soonam kisimil angisinnaanginnatigi tunuartirfiinikuarp inatsartunib apeqtaana kisian kumuunimi sulilaaginnarlitik skatsimusertoruussuartartit tastaak aaqissuuseqqinnikkut kumuunim sulisinnaangorsaaqinnikkut aaq kumuun suliffissarsiisarfillu sulifeqarfil assiingit peqatigaligit aam inerisagassa aaqissuukassa kimisikiasin Yep, this is magazine up. I mean, I need to go to the cassette of shooting is up. So, yeah, the mina in a case you sell in the unknown mini. I'm a case you serve him tickets. You saw Jacob. Then I sketch him what's a top. It has it casimas up by my team. It's like Okium can an ingasin with a ton is up there. Not a solar top by Dagua. I said Nick is tie up up in the mina in a case you serve him. Nasta tebaqa ubish ubishinik dan qasinayun natit qasilorpa ilam ukiyaq pasubata sorqamaapuga yusiyartallap ulmik chuchusin intiwimat
Tässä Tässä sydifikaffikkoinen osa emman reseppet. Kodanne vielä, kun se on sonnakassin näin osa, Simon Simonsen. Ja tässä on kiltif unna määnäkki okaisikissa itse. Tässä missä suina ingaslänne kannikko aisaa vielä, tusanjana ingaslänne kapput aamaru. Okaisikia osuppa uanga siumumi. Aamaru kumun kojessam siumumi, aamaru kumunä pistöölstä mammi usup. Tusanjana tämä isikki katsitlu, että se asiakfis takkasum ammanne kannissa aikasleri vapput. Tänne asiakissa istikissa vaga. Tämä aamaru kudarissuin nakkissa angidaga. Okaisikissa lu pingit suinen innet sopput unamadissugu. Mänek äitte sasjonam inet soppisugu. Äitte sasjonia tääkua piime fiine karimaaput. Äm tää mää tapput mänek inet sinni ässäsimäput. Äitte sasjonia rissi. Äitte sasjonam pienisin pidossaarisi jättisää suusi. Tää täysymä tutsietut. Näämä sigissi. Kannak isikki katsitluu kimennissä imet isikki kassoo. Kannet kodakkerinnissä täämät isikki kassoo. Tässä eningä sen näkää titsi sapput. Isotsit emik prosenttia äidiengässä esimerkiksi siinä katapnäärikkäsuisunit. Tämä on prosentti pankin metsäkkäsumut inisinnä katsissa ja inettismedillukin. Tässä tämä kuusussa kiinnostan annakkaat sitä, että kymmenä kappat nunnab isikkimis idisirassuukimakkin iluassaattaukin kannissa ja kudekkärinnistä sisse. Neljön. Ja Christian Isaksen äpäkkim kujana. Kuinnersuit katsonnaan jatsuki. Kumun kyllämme massin isimä katsrappu. Voi noin takaisin kudengirikut. Isimä päideen isimä opput. Äitse sasjel fiungus sengirak. Voi estetut et sonniak papput. Nyt näkävissun iluen ääretäisi sengosluvu. Kuinnersuon esten periaffisen ylikkaapok. Nyt näkävissu iluakatsiisin näsään. Me sekkytyt isikä katsittu äitse sasjel fiungus sepät. Äidin saa totettun innallisissa on, se väitsi kaffin innallisissa on, te kohtuu ketsin immin pidosonnisen innallisissa on. Tämä kuennassa on tungetillu, nyt näkävis iluen ääritsi sinänsä, että se on jatsi, että tämä on tunniin. Kim Isikiesi. Joo, enpä. Christian Isaksen epäkkutään kujana. Uenkini käyvimmi. Kumana pistää solsi muu okansi käytään uu idegi vappu kuennassuan tämät ämmäisin jannan kannaran isimappu. Kisien niitä unna ämmäisikin vappu juuni tungaan. Ämmätus on niina ingaslani kakkutissa ja näkään niin. Uu kumun kujellammi äitsi sinu syynna sotsa kapuu täänä. Et osuvalni aslu ku epäkkitsä käätsini näydekä syys okafimni tai syydäkätsikiri tai ingaslinni jaretsiki. Saaslu oogan äkkäin akaran kisim tän isiki näydä tappapu. Sydiffi kafkoda näveä kusinissa äm edistään tapassa soppisi imma kadonne kanilu. Kanitu. Tämä tsikin jassari, että syliä ingaslina äm tai kurannen tsikinna katsissa äämätä. Unä äätsitessäni inätsimmi äätsitessä sonnam tungetsislu näiden käyfyytten makkim tää kuva 5 miljoonin imää. Vitsaka tsikinnam tungetsi vitsaka tuu tää onnikin atsingira. Mä en tässä akeku epäkkuttaa kuva utsakittuissa äätsiit. Mä en inimit mä en kenen sattumik äämä epäkutskattisuukut. Jäti saamme äpässä epäkutskatapusit Heike Myylä. Niki vielä jatsit sunan epäkutskiderit. Ua epäkutskiderit usuppara irissi. Inni viakatsiki näppäätä anginakpaa. Kan idiern jappisi. Imikät sattsaruu suannamme. Inni usut tohtai päätsi verusluin nakkasit. Iki aron artsak tam annertitigise idaatigu iki aron artam sakkortulluinnaqqissaartigisi ikilluinnaqqissaartigadit inuusuttortar angaeqqaavit atsiqammik idissi a qineqqusaaritissinni qan isikkeqarpisi siyum eqqarsaatis kusanaqaa kisiat uku ingerlatsitsisussat puyu putsu iluaniikit sumiisuugu biaqaqavugu ikiisalligi
befisam sianertiqarp ikiartikkimallini a ornigussinnaagut qaamat masqaangiipata suniarpisi suniarpisi Kim Isikiesen. Joo, kun on päkkutinnut, ja imat äkisin nää kun minä pystyn olisimme kakitaan niin kuin vaasioonne, niin esimerkiksi ne tarvitsemme tuon, että se on noin metsiivit, ja ruvamme, että se on näkengin näin. Että se on finne, mikä se kattu vapu, Irin jäsimäisyyttä, kun ei pysyä saada, niin se ei anna kysyä tapauksia. Irin jäsimäisyyttä, niin englannin kattana, tämän englannin kattana, niin kuin tämän englannin kattana, niin se ei kysyä saada apu. Tämä on varmasti sekin, että niin kuin siirin sitten, tuutuisin, kun ne käyvät, me sekkaan jutilasi, ja kyllä siis sekin nakapu. Inun esimerkiksi niitä kaffimia, niin ennen kuin sinne tämä kaffaa, niin kun noin metsivin tunne sinne, että se on finne sitten niissä, mutta onkaan sekin nakapimaa, miten missään. Tai kun Etsofin tippet äämä sohlikin äämä synnyytissä. Äämä innyttäisin syltissinä äämä eräännäkoitettissä äämä. Tässä imikässä mikä on, että ei ole nattossa, on mänkö jotain ennattoisuu. Simon Simonsen kan edellit isäris ällänguissa vistessinä. Tässä on, suri niitä ingerslepput äämä tämän sohona. Ingerslä nää tämä koukaa, että siihen olisi sohapuukin. Ingerslä se kappu. Äämä pinevää saatsitsin äämä suri suut. Suri ja kapput imänään itse, minä suoraan kattaa ja katsin. Tässä asianik ajan natsasi itse, mitä kuttukakaan, että ingässään näin, suri ei suoraan tappu. Tämä on tuohon, mutta puusi saapu ingässään näin. Tämä on varmaan esimerkiksi medissä, kun pitää kuten tässä onnikustut, siksi meidän on innostunut, että minä näkin päästä sinne ja sakettaan, että en natsasi ja tottakin sinne. Tämä on semmoinen, että esimerkiksi apun pitää hyvin nakkisaa, että minä iso kaffimmin. Nämmin aamki piimessitsimin suriellit, pidässitsimessä tässä unnuetulukan tämä kattonne kattaa sun aamassa. Pisi ennen nämmengi aamme, kaamet mahti äätsää utakka kaatap ikiotsikkusut. Tässä on soonam, esimerkiksi ninnam, aamme aaki tässä, soonam aakinne kattaa ja kannaa tämän aamme. Inissinne kattaa ja pingit suinen, suri aina kattaa ja kattaa. Tämä on unnuallisia nerfissa, emma kadon ja kannan johdassin. Tämä on unnuallisia kappuu. Tämä kyllä tässä, että olisi luonne kannari saa ja kannaa kissaa, että siinä innuttaa sun tämän. Pinä vielä saat sitten sekin tämä kuningas. Tässä suutin kerrotaan tämä sekä. Unnuetulukan ängäraatsit. Meidän sikin nissut, joka ne katsiin niitä, inuusuttu akka nissu. Että olisi luonne kattaa ja kappaa, minä riutsikin kaara. Ne ei ole kaffin, mä en engin erosu, niin kuin jätän tämän etsitäksin näimäisestä. Kun äm täällä kappu, en ei ole kaettestään etukarikään. Inuusit tungis, mä räängis, lekisiä en ei ole kaet. Ne ei luun, tässä tungat siis luokan idiohtokassa va? Heidi Mila, äpäkkim kojen arvissua. Äpäkkik, ima tekissä va, kumon kyessämme, innyttäisut, emassa soosuit, inuunersluut, kannat, ne suuritiis aikapapun. Essa isäpäut, ässänguerusut luta, äijä perfiinää vissinnäänkin netsii uki kässit suljet ingaslina rannakannarit. Ässängu isä ja kappuut, 20-30 inuunasluutsa katsit, kumon kuessamme, okaduttua nengortisin näitsii, äffää nengortisimäsin näitsii riiniit, ängisaruja ruissuus on. Inua takatsiin pidossaarit kappuun, 20-30 mut, ängin järjessä liiseltä, sium ungesissum isiisimik, kinigäfik, unä, Engelsessä niin äidengelsimässä niin pekappuut suut engelsimässä neriput 20-30. Inuun asluutsa kannat pingaatoriorussuvok. Inivit sulisin näin sit nukin pinnäin on yrikkaat sit etsasluannaridon nissäät. Me täykyä kinguäyysä ingelsessuaslitsi peran nissäät periaffissa isaanarin jäsen. Tässä on näin. Nyt näitä mekkattu, kun ei ole naksassia täällä. Nyt näitä mekkattu, kun unä ei ole naksassia täällä. Kun muun nyt eki mohtuut, sydä katsikin tokassin näävä. Kim Isikiesen. Tässä iman aakisuus on esimerkiksi niitä kaffin, kun mun etäisyyt kun sydä jää se kappu. Tämän piirrejä apu. Ei engel. Missä hän ei katsot sillekään, että sen kuissa kassin näävä? Mä se syli niitsin pitseerin, kun sun nasot kopian uva ilä sotainen, kun mun kun jäsen sakkimiin,
pakkinnagarannissam sulinitsissal arlaam pinagaasaartitsinnam taakkuwa aaqissuusa inisikanningaiyali suutu assigiltimersorn pakkinna imigassa suuttaakkuwa pinagaasaartitsinnam tungasinnaasini suliaqarpuut tässä sukkasum naangeri puut Simon Simonsen. Ja tässä on, kun minun ei kiinnostu isolle katsikin, että minä tingin ingassan ne kappokam. Minä tingin idän, että minä kaisin ne kattap, kun minun kettu fiqasimen, että täytyy maafin minni. Sulle katsikin fiisin näsen. Kiä minä tingin maanekin, kun minun ei kiinnostu tiksi sulle katsikin, mutta minä tämän ajan natsasit, kasaat sikäriin. Minä kiinnostamme katsan ne kattu näuvo. Tämä on ajan juutin, ikia on natsim, että niissä kusuinerit, Nuna emmi kotuin kisidasimani asli nuna emmi kotuis tamammik qimminik pirasonne qannisa am anginyanne qattaya qat sarisim am tan oqatsin qap isima apung testamakku am aqqutissat atorsuarne qattaya qatsit ida ikiyaronatsim eqqisuis tamariortu unitsinne qassapata suri qatsigilta inatsartut amaru kumun tamatta pekatsigilta nun qallunaan nuana naaragafiat am suri qatsiru idis qattaya qassumagu Tämä tuot imigassa mikä on nattuin millu, etuin ruuissa on mänkö jälkämme. Teko titsingi rakano, nikin etsikin nassuisi tässä sydifissä, rakas ammattilassa ruuissa, mutta kisiä niitä aama sydifit sinne näsi. Kan ili jossa visi. Nää tuo raakasin, mitä et minuutti kalli ajattelut suu. Simon Simonsen. Joo, tässä kisiä tii raaka, mitä fissä, että pitä sinne kannissa. Aama du, että sasia fiikissä vääränkö, että aama ajattelut sanne kannissa. Tästä on mäkämi, Se käys käyvitsitsi sisse, tämä kuri innuusti sasjannam äämäru, suljessa sen, missä sä nyt pidä sit sisse. Joo, kun mun kuihtamme innuusti sasjit, pidä sinne käy ukiikassit, että katsan niin kuin apu. Ukiikassit, pidä sit sinne kassiipet. Inna reaktsan naksum ingasleva. Innu täys äpärinä kattaja rapusi. Testään kisifik ingasletsi nausuppisi. Imma kadin eslingu ja katsi nausuppisuut. Mä se, kun täs ik minuutti katsottaa ja rapput, kun to katsotun Simon Simonsen. Et minuutti ajattelut pohtakanna. Ja siumu innuttaus etäsimaatut, etäsimaatus kanimu suriakatsikadukit, engunia kasluni ingastetsakissetuni, piagasimastuni maana sessappo. Piukkun nasuahtunik, nutakkanik, misiditakatuunissu, kinikassengortsitsissuni, kumuunikujessammi ingastetsakissetuni. Kumuunikujessa tässä saa, innuttausut nejussessu, kajungerisäät, tokkisisimä figisäätu, Meerata minut, utokata minut, inna suutidin nussu, tämä nussu kifatuusin, kun pitää sun ikätuessa katsitsiso. Siumumi ukiuni kingustanni, engusimässä kun pitää soppasuit ja kärsi maasuta, inerisakkisse suit, se sappukut. Issit uangadu, etuessa rissaani sapput, kudekkerani asuku, inusutissa siutit periaffisegi saatut määni, äämädu nutari offiusut, äätat sasugit, iningersasuta sudini asuta. Minne rungit sumik, engelsenne, aamme pitseen osanne kannissäänut, sydäkätäänissämut. Neilun, tekennä. Kynässä sahtuit, kynässä kaatussessu. Kynäkäsit, akkuselni, kynäkkusaaretään näisimäppun, kynäkkusaanamut uunga, kissakassu, akkuselni, kynäkkusaaretään näret. Nämä metsimäningäiset innikkuttaak aakissaaput. Kynässuit, äitsitä sasjofingungisäänässu, inua takaisin kynässä innikkuttaan kodekkelsin näyvät. Inua takaisin innikkuttaan niitä. Se saput, esengu erosuttuta. Kumun kiviak totto, kakinnissa ennukissa kasluasta, innuttais pekatsiedigit, tesi osluit, siumingassa erosuttuta. Esengu inammi, pingaritsida ruissuok, ekisussaaf idissinniipok esengu inissamut. Ukiita amennet, siuttokannikuvut, etäätsinik, äidengarsimasinik, tän esengu otsisluumisidin jatsigi, kiviak sannaput, kakitseppet. Kuenna. Kim isikiasin tekennä. Tässä on minkäni kumun etäisiusa. Kitsiusa kaffikisimi inajatat sinne ja niapput. Innu takapu ämpisaa ja katsit sinne ätlen inajatan nisemin siivassa osuttu. Tämä kuva äkkimä fiina kattaa ja kapput. Sulti sinä kumunimi. Innu täysin pitsäänä ja sokuvatan ja sarivapput. Tämä sitten niitä. Innu täysin sukkukki kunnus se fiini tannissa. Kannorismi, kannamme, metsäpäkän. Se viini sinne näin, että kannorismi, että ojat on jossain vakkuun. Tässä on
Nous avons